Morjes! Hei, meillä on Sporttipolarisopissa suppilautoja, tämmönen Ocean Gymstick, ja mulla on tässä tämmönen Sirenin suppilauta. Vie se tähän autotalliin ja aukastaan se ja katsotaan vähän minkälaiselta tää näyttää. Hetkinen. Näin. Eli täältä laatikosta, niin ensinnäkin tässä löytyy tämmönen tosi kätevä reppu. Nyt tää on tietysti tyhjä, mutta tän voi sitten laittaa selkään näin nikkäästi ja sen suppilaudan saa tosi kätevästi sitten tänne reppuun, kun sä lähdet uimarannalle tai jonnekin. Käyttöohjeet. Näissä nyt sinänsä ei ole mitään ihmeellistä. Sitten löytyy, tässä oli mennäs tippua, pyrstöevä, mikä tulee sinne alle. Että se suppilauta on semmonen vakaa. Laitetaan se tohon. Sitten täällä on tosiaan tää mela. Voidaan tääkin nyt tästä aukasta saman tien tälleen suit sait. Eli tää on 3 eri osassa. Tää on pää ja sitten tää tulee tohon väliin. Roskat tonne, kerätään roskat sitten hetken päästä. Eli tässä näin saadaan sitten kasattua se täältä. Laitetaan toi ja sitten tässä on tämmönen, missä sä sitten pystyt säätää sitä, että kuinka pitkän sä niin sanotusti haluat siitä. Noniin. Laitan tän nyt vaikka, tässä on periaatteessa ton sun pituuden mukaan. Mä oon 180, niin laitetaan se nyt vaikka tonne. Toi olisi niinku mulle nyt aika hyvä. Ja sitten tosta kiristetään se vielä tolle. Noin, noniin. Eli nyt tässä olisi tää valmis. Sitten täällä on tämmösiä tarvikkeita, mitä sä tarvit. Itse asiassa nämä on paikkausvälineitä muuten. Eli täältä jos tuohon tulee se reikä tai joku, niin tällä pystyy sitten tarvittaessa korjaamaan tämän. Eli tää kannattaa laittaa talteen. Sitten täällä on pumppu. Aukastaan tääkin. Tämmönen hyvin laadukas pumppu, millä sitten pystyy laittamaan niin sanotusti ilmaa tänne. Eli tänne sitten ruuvataan tää kiinni näin nikkäästi ja tuossa sitten on se, mistä sä näet, että milloin siinä rupeaa olemaan riittävästi ilmaa. Täällä on tää on itse asiassa kans hyvin oleellinen. Eli kun suppailee, niin tää kannattaa sitten laittaa jalkaan kiinni. Ja sitten tän sä sitten laitat sitten taas tuohon suppilautaan kiinni. Niin jos sä putoat sit laudalta, niin se suppilauta ei sitten lähde itsekseen liian kauas. Ja sitten täältä sitten saamme sitten tän varsinaisen suppilaudan. Mikä on nyt sitten? No itse asiassa annetaan olla tää muuten tässä paketissa, koska seuraavaksi me sitten, mä en nyt vielä tätä aukaise, koska seuraavaksi me mennään tämän kanssa rannalle. Ja sitten siellä rannalla täytetään tää ja näytetään sitten, että miltä tää varsinainen suppilauta näyttää. Mutta tämmönen. Ja tää on tosiaan nyt meidän tarjouksessa siellä Sporttipolarisopissa, joten käykää tsekkaamassa. Hinta on erittäin edullinen. Kesäkuun loppuun saakka 199. Tän halvemmalla et ainakaan tätä Gymstickin Siren suppilautaa löydä mistään. Että tää tarjous on sen verran hyvä, sen mä voin luvata. Mutta jatketaan kohta uimarannalta. Noniin, nyt ollaan uimarannalla. Niin kuin sanottu, niin tässä on tämmönen kätevä kassi, joka jonne tän suppilaudan voi laittaa. Nyt puretaan tää suppilauta täältä ja laitetaan ilmaa siihen. Eli täällä oli tää pumppu. Otetaan se esille.
Laitetaan tänne tää. Mitä vittu? Mulla on niin kylmä. Laitetaan tänne tää kiinni. Noin nikkeästi. Sitten otetaan tää melaa. Tähän saa myöskin tämmöisiä lisävarusteita. Ja meillä on nyt täällä lisävarusteena tämmönen selkänoja. Tää on kans ihan kätevä. Tän saa sitten siihen suppilautaan kiinni ja tätä voi käyttää selkänojana. Sitten täältä otetaan nyt tää varsinainen suppilauta esille. Noin. Ja sitten täällä oli tää melan toinen osa. Ja sitten vielä tarvitsemme tämän selkäevään. Noin nikkeästi. Laitetaan mela valmiiksi. Täältä. Näin. Noniin, se on hyvä. Noin, ja sitten aukaistaan tää suppilauta. Täällä on tää venttiili, mistä se sitten täytetään. Levitetään se. Yksi juttu, mikä kannattaa sitten tarkistaa tästä käyttöohjeesta, eli täältä, niin tästä kannattaa katsoa siis tää, paljon tää on tää paine. Niin sitten tässä nyt esimerkiksi toi sireenin kohdalla, niin se on 1 baari. Ja nyt mä sitten tänne laitan tätä ilmaa. No niin, nyt laitetaan tänne tätä ilmaa. Ja tässä on tää venttiili sellainen, että se naksautetaan tänne. Noin nikkäästi. Nyt se on siinä kiinni. Ja niin kuin sanottu, niin se paine oli se 1 baari. Toi voi ottaa tosta vekeen. Ja nyt mä pumppaan tähän sen verran ilmaa, että tässä on se 1 baari ilmaa, niin sit se on hyvä. Eli täällä näkyy, niin sitten kun se on tossa vihreän tossa lopussa, niin silloin siihen tulee 1 baari. Ja nyt lähtee pumppaus. Nyt on täytetty tää suppilauta. Tässä oli tosiaan 1 baari ja 1 bar oli se suositus, eli ton vihreän tonne yläkulmaan. Ja se oli tosiaan tän venttiili alla, minne sitten laitettiin tää ja täytettiin. Ja sitten kun se oli se 1 baari, niin sitten sen jälkeen se oli täynnä. Sitten tosiaan tärkeää on, että laittaa tänne tän nilkkaremmi, joka sitten kiinnitetään jalkaan. Täällä on 4 eri kohtaa periaatteessa, minne se voi laittaa. Oi kylmä. Ja sitten jos haluaisi käyttää tätä istuinta, niin se niin laitetaan sitten tähän näin tälleen. Ja se tulee tänne kanssa näillä tällaisilla klipseillä kiinni. Mutta nyt voidaan mennä testaamaan tätä käytännössä. Toi jalkaremmi on tärkeää, koska sitten jos se tippuu tuosta suppilaudalta, niin toi suppilauta ei pääse liian kauas. Nyt ollaan vedessä. Noniin, nyt sä voit mennä Hugo testaa. Noniin. Ja sit sinä voi seisoa tai istua. Pitää kyllä seistä. Periaatteessa toisinpäin, niin tonne missä on noin narut, niin oo sinne päin. Silloinhan se pitää tarttua sinne ja... On tää kyllä vähän keikkuu täällä on. Sä voit mennä istumaankin siihen. Kokeiles mennä istua siihen. No polviltaan, joo. No, onks hyvä? Juu. Monta tähteä 1-5 annat? 5 tähteä.
Moi Toppa. Moi. Onks kiva? On. Monta tähteä 1–5? 5. 5! Yes. Tuu lähemmäs, Topu. Tuu lähemmäs. Ok.